useinhan ikäihmisillä on sitä toimintakykyä jäljellä paljon enemmän kuin me arvataankaan. Että monesti on niin, että se kävely voi olla esimerkiksi huonoa, mutta sitten käsillä toimiminen onnistuu tosi hyvin. Että me voidaan siellä arjessa vaikka esimerkiksi pyykkejä viikata sitten istualtaan ja moniakin asioita tehdä. Että se on hyvin niin kuin mielekästä puuhaa heille, kun he huomaavat sen, että voi tehdä paljon, vaikka esimerkiksi pystyisi kävelemään.